No niin. Kello on 8.24 ja nyt olisi tarkoitus lähteä kohti Rovaniemeä. Matka-autona on tämmönen Suomen halvin sähköauto Seat Mii. Matkanteko tällä on aika takkusta. Tässä menee varmaan parhaimmillaan 13 tuntia, huonoimmillaan enemmän. Lähdetään liikkeelle. Tuossa on Hartola Jari-Pekka ja siellä on 250 kilowattista laturia. Minä ajan reippana poikana niitten ohi. Näyttivät olevan vielä ihan vapaana. No niin, 200 kilometriä on tultu ja nyt pitäisi sitten iskeä autolaturi. Puskee 35 kilowattia. Mikä voisi lähteä sisään tauolle? Tuli Joutsasta ajolähtökuntoon ja piti ottaa kahvitkin mukaan. Joku muu tuli siihen laturille. Hollantilainen Skoda Enyaqin kanssa. Niin eestä tämmönen teidetukko keta. Siinä ei nää 80 ladata. Lähdetään eteenpäin. Latausparatiisi. Ja täällähän on monenmoistakin eri laturia löytyy ja tänne päädyttiin, koska tuli ajolähtö siellä Joutsassa ja oli vähän niinku huonosti paikkoja, niin vapautin sitä yhden käyn hörppimään kahvia, mutta tarkoitus on ottaa tässä hyvin lyhyt täyttö ja sujahtaa Viitasaarelle sitten seuraavaksi. No niin, se on sitten lähtö 13 minuuttia myöhemmin ja 2 € maksoi tämä lisätankkaus. Joo, nyt tuli tämmönen suomalainen erikoisuus, tämmönen Ladestau tässä S-ryhmän latureilla, eli meillä on pikkusen alimitoitettu tää virransaanti näihin latauspisteisiin siihen nähden, mitä nämä laitteet voi antaa pihalle. Että tässä on teoriassa 150 kilowattia maksimi, mutta tällä hetkellä, koska laturi rajoittaa, niin Mii ei ota edes omaa maksimiaan. Sieltä tulee nyt 17 kilowattia sisään. Naapuri ottaa vähän enemmän. Hänelle se suotakoon. Mii ottaisi semmoista 3,5 varmaan tässä kohtaa, mutta laturin maksimi sanoo niin toi mikä toi nyt on appi juttu, että ei se mitään muuta, ei mikään kiire. Eipähän kuumennettu laturi, niin ei kun akku niin paljon. Se on VoiceOver minä tässä, terve. Huoli tosta akun kuumenemisesta osoittautui myöhemmin ihan aiheelliseksi, mutta siitä sitten lisää vähän myöhemmin. 37 kilowattia raakaa voimaa. Kyllä nätti paikka ladata akkuja. Pohjanmaa on paras paikka. Pohjanmaa on tasainen. Keski-Suomessa ei kukaan mene ohi. Täällä kyllä mennään. Suoraan tuolla. Siinä on kasvu. Matkan puolivälin merkki, eli maskikello. Tää vähän jo ylikin puolivälin itse asiassa. Rolloon mentäessä.
Katski-kello. Täällä on laturiitakin aika läjä nykyään. Kärsämäki 500 kilometriä takana miillä ja joku semmonen 300 ja risat vielä edessä. Ei tässä mitään, voiton puolella olla. Ja tää oli aika lyhyt stintti tässä nyt välissä. Se oli tunti 20 minuuttia, kun mä tulin tuolta Viitasaarelta. Ja tästä olisi nyt semmonen, no suunnilleen sama 1,5 tunnin stintti tonne Ouluun. Ja tässä nyt otetaan virtaa Teslasta, semmonen 20 minuuttia. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä lataan Miitä Teslassa. Mennään katsoa. Mua kehuttiin jo, että tää on oikeaoppinen kerettiläisen latausasento. Teslathan on siitä erilaisia nuoria, että niillä pitää olla latausportti tässä vasemmalla puolella. Ja ruudut on kaikki tehty sitä varten, että tässä auto on nimenomaan vasemmalta puolelta. Ja niin kuin tossa tapahtuu. On kaikilla latauspisteillä vasemmalla. Sitten tulee tämmönen joku europerkele täällä näin ja lataa sitten tuolta oikealta puolelta. Mutta ei hätää, niin on se vähän pieni europirulainen, että no se olisi voinut vähän pakittaa vielä lisää, mutta onko tuohon ruutuun melkein mahtunut. Nyt ei blokata sitten muita Teslaa, jos niitä sattuu tähän paikan päälle tulemaan, mutta nää tosiaan avautunut tässä ihan hiljan, niin ei nyt kaikki avautunut, aika moni sieltä sitä dörppii sähköä kilowattitunti laskutuksella. Pikkasen arvokasta kamaa, se on 45 senttiä kilowattitunti, mutta ei nyt sentään niin kallista kuin esimerkiksi bensalla ajaminen olisi. Joo, nythän tässä olisi Joutilas höpöttelee vähän tästä matkasta, että mikä tää juttu, että lähdettiin Suomen halvimmalla sähköautolla nyt Helsingistä, Klaukkalasta, melkein Helsingistä, niin Rovaniemelle. Et mikä tää tämmönen matka on? Ja tää matka on sama kuin minkä mä opiskeluaikoina tein monta kertaa. Klaukkalasta lähdin ja Rovaniemellä opiskelin. Ja se tuli tehty aika monta kertaa vuodessa tää reissu. Ja silloin se oli semmonen ensin Ford Mondeo bensavehje, millä mä ajelin sen, ja sit vähän myöhemmin niin vaihdoin sen Skoda Fabia dieseliin ja sillä sitä sitten mentiin. Ja se maksoi semmosen 450 reissu muistaakseni sillä, mitä dieselit maksoi. Kun sillä suhaili menemään, se ei ollut kauhean kallista ja tällä hinta nyt varmaan tupsahtaa johonkin samoihin lukemiin suunnilleen. Ja mulla meni kesärajoitusten aikaa niin siinä matkassa muistaakseni 8,5 tuntia suunnilleen. Ja mä nyt sanoisin, että se 8,5 tuntia mulla menee nyt sillä, että mä ajan tästä Ouluun. Tai siis Klaukkalasta Ouluun, anteeksi, ei tästä. Klaukkalasta Ouluun suhailen ja on niinku, aikaa menee enemmän. Mutta sitten mä mietin, että mikä merkitys sillä ajalla on. Kun mä nyt oikein muistelen niitä mun aika uhmakkaitakin ohituksia, mitä tuli silloin yli 10 vuotta sitten tehtyä. Tuossa Nelostiellä tuossa muutama esimerkkisuoritus nähtiinkin jo. Niin tossa kun on pitkiä suoria täällä näin, niin hyvä näkyvyys, niin se houkuttelee sitten. Ja ehkä vähän kulttuurikin on sellainen, että nyt mennään ohi. Niin mikä se funktio sitten oli sillä ohittelulla, että itäkin jossain vaiheessa niitä vuosien varrella opiskelureissuja tein, niin mietin, että kannattaako sitä ajaa niin kuin tallapohjassa vai aleko vähän lepposammin sit kuitenkin. Ja se tosiaan se funktio oli se, että sä sait olla sit siellä Rovaniemen kämpällä tai Klaukkalassa niin vaihtoehtoisesti niin tunnin pari enemmän. Ja minkälaista aikaa se sitten on, kun sä ton ajopäivän jälkeen niin oot 2 tuntia aikaisemmin perillä. Niin se ei ole mitään laatuaikaa. Et jos sä oot ajan, ainakin meikäläinen oli sellainen ja on kyllä vieläkin, että jos ajan yli 800 kilometriä, niin ajaa 900 kilometriä päivässä, niin ei siinä mitään järkevää tee. Et se tarkoittaa sitä, että mennään kotiin ja napataan leffa pyörimään ja jälkeenpäin ei muisteta sitä leffasta hevohelvettiä. Se on vähän sellaista niinku, onko se sitten mitään säästöä vai kannattaisiko siinä välissä niin pyöriä vaikka niin jossain taukopaikalla vähän enemmän.
kävellä edes. Sekin on semmoinen, mikä vanhemmiten tulee, että vetää selkäjumiin, jos ei kävele ja istuu vaan koko päivän autossa. Mutta että niin kuin miettii, että sitä itsekin niin hirveän kauheasti miettii, että mitä sitten joutuu sitten latailemaan sitä autoa, kun se nostaa ja kulkee ja menee. Niin ei tällä kesäaikaan tätä miitä kyllä joudu lataamaan niin kuin mun mielestä liikaa. Tämmöisen 1,5 tuntia ajoa ja puoli tuntia, 45 minuuttia taukoa ja sitten taas mennään, niin se on itse asiassa ihan kiva. Ja kyllä mä ymmärrän, että tästä on varmasti eriäviäkin mielipiteitä ja joillain ei vaan niin kuin riitä kärsivällisyys siihen, että pitäisi ajaa jonkun rekan perässä 90, 500 kilometriä. Mulla riittää, mä ihan mielelläni kuuntelen vaikka radiosta jotain juttua, mutta ei kaikilla tarvitse riittääkään. Ja sitten tietysti lyhyemmillä niin kuin etapeilla, niin siinä voi siinä ajansäästöllä olla mielekkäämpi merkitys, mutta tämmöisessä niin kuin isossa matkassa lähdetään ajaa niin melkein 1000 kilometriä, niin kyllä se päivä menee siihen matkustamiseen joka tapauksessa. Ja ainoa mitä sillä säästöllä voidaan saada, niin on ehkä vähän uniaikaa lisää, mutta sitten taas uniajasta nyt ei kyllä ole pulaa ollut näillä reissuilla muutenkaan, että kyllä siinä aina ehtii nukkua. Mutta tämmöisiä ajatuksia niin kuin tullut tästä reissaamisesta. Ja kyllä mä olin silloin reilu 10 vuotta sitten sitä mieltä, että toi Klaukkalasta kun lähti ajamaan, niin Oulussa olisi kiva jo pysähtyä, että se riittää. Se on 600 kilometriä, ei niin kuin huvittaisi enää ajaa yhtään eteenpäin. Ja mä oon melko varma, että tänäkin päivänä mielipide on ihan sama. Mutta siitä on vielä se 250 kilometriä sinne Rovaniemelle, että saas nyt nähdä kuinka takkusta taivalta se on. Mä muistan, että silloin opiskeluaikana se oli todella takkusta touhua, niin kykkiä sinne Rovaniemelle asti. Siinä sitten se viimeiset 100 kilometriä varsinkin oli ihan kauheita. Mutta nyt kun se 100 kilometriä on edeltää aina tauko automaattisesti, koska tätä vehjettä pitää ladata, niin saa nähdä, minkälaisella mielellä sitten saapuu sinne Rolloon iltamyöhällä tänään. Mutta se näkee sitten. Minkälaisella teholla sitä saadaan täältä Oulusta? Hyvä kysymys. Tää näyttää. Ei se näytä mitään. Arvaan, ettei kovin kummoisella teholla tule, mutta aktiviteeteen 600 ja sitten rollaa. Poronhoitoalue. On Lapissa vielä. Oho. Varmaan joku harha näkyy. Sähköautolla pitäisi päästä Lappiin. Varsinkaan tämmöisellä halvalla. Tässä on salaa dieselmoottori. Kilometrin päästä käänny liittymästä Kallinkangas kohti Rovaniemi. Ja huomaa tulleensa aika kauas kupla ulkopuolelle, kun huoltoasemat on kiinni. Ja ainoa auki oleva palvelu on hämmästyttävää kyllä pikalaturi. Tämmönen hitaampi malli 24 kilowattinen ja tämmönen vähän jytympi 225 kilowattinen. Eli no itse asiassa 20 kilowattia se siellä vetää. Lyhyellä matikalla, paitsi että mä kirjoitin pitkä. Mutta joo. Ja siellä on Rovaniemen kirkko. Katolla on punainen risti. Tiedättekö mistä se muistuttaa? Ja muistuttaa
perisynnistä. Te kaikki syntisiä perkeleitä. Muistakaa se. Haavausesta ei ole tietoakaan sitä. 37 kilowattia se siellä vetää. Se on tää vehkeen teoreettinen maksimi. Täysiä. Ei minkäännäköistä lämmitystä eikä jäähdytystä koko akulla. Mutta ei se nyt tämmöisessä 20 asteen kesäpäivässä vähän sateessa, niin ei se kyllä päreetään polttanut tämä herra. Mä laitoin tämmösen Spedens-pelistä tuttuun niin automaattiin. Tässä on kaikki vilkkuvat valot. Ja tää yllättää kyllä huokeammin. 22 senttiä minuuttia. Tää vetää aika hyvällä teholla tätä. Kertoin se nyt sitten. asevoimia arvostelevista toimista tai puheista. Ja tähän kuulostaa se Kylid tulkitsi Harbor Eyes. Saattaa olla tienpoverilla jotain back-end-probleemia, koska QR-koodi ei toimi. Meitä on nyt tullut jonkun verran näitä porttitapahtumia. Tästä ei kaikki mene, mutta tulee kallis lataus. Sähköautoilu on tällaiselle nörtille ihan mukavaa touhua, kun tässä on sen verran paljon monta muuttuvaa tekijää. Erityisesti tämmöisessä halvemmassa autossa, niin kuin tässä Suomen halvemmassa Seat Miissä. Esimerkiksi toi akun lämmönhallinta on semmoinen yksi muuttuva tekijä, että kun normaalisti ajatellaan, että siellä akussa on tavallaan pääomaa, virtaa, se vie sut paikkaa jos toiseen, niin jos akku ei kunnollisesti jäähdytä, niin siihen pääomaan tulee tämmöinen lämpöpääoma lisäksi. Ja lämpöpääoma on semmoinen, että siinä vaiheessa kun se on käytetty, eli loppu, eli akku on liian lämmin, niin se ei suostu lataamaan enää lisää. Tai suostuu, mutta vauhti on aika verkkainen. Ja tämä on tietysti tietoinen valinta ollut niin valmistajalta, että ei laiteta sellaista akkua, joka jäähtyisi liian nopeasti. Eli lämpöpääoma rajoittaa sitä käyttöä. No onks Volkkari-konserni tehnyt sitten tyhmästi, kun on säästänyt tossa ja ei ole laittanut siihen akkuun jäähdytystä? No, tavallaan ne olisi voinut myydä tätä autoa pikkusen laajemmalla ostajapiirille, jos tässä olisi ollut akujäähdytys. Eli semmoisetkin tyypit, jotka heittää tämmöisiä pyöreästi 1500 kilometrin reissuja niin kuin 2 päivässä. Ja sen verran täällä on nyt ajettu. Eilen tuli 800 kilometriä ja tänään tuli suunnilleen 700 siihen päälle niin kuin pyöreästi. Eli 1500 kilsaa on nyt takana ja
200 olisi vielä edessä. Ja pikkusen tää on alkanut osoittaa jo semmosia niinku hyytymisen merkkejä. Lämpötila on ollut oikein ihanteellinen plus 17 tämän päivän. Ei siinä mitään. Mutta tätä on pikalladattu jatkuvasti ja oikein lepotaukoa ja kunnollisia annettu tuolle akulle palautua eli jäähtyä. Tää on ollut yhtäjaksoisesti päällä tää auto. Joko latautumassa ajossa tai sitten muuten vaan päällä. Niin eilisestä aamusta kello 8 asti. Eli yönkin oli ihan päällä auto, koska meikäläinen nukkui täällä ja tykkäsin siitä, että ilma vaihtuu. Niin jätin sitten virran päälle. Niin onko Volkkari tehnyt tyhmästi, jätti sen akujäähdytyksen pois? Juu, tavallaan. Mutta tavallaan niin se oli siinä mielessä älykästä, että jos siinä on se jäähdytys ollut, niin se olisi syönyt niin kuin markkinoita Volkkarilta itseltään. Mutta sitten taas vastaavasti näin voidaan ajatella, että on käynyt jo nyt. Koska tällä autolla pystyy heittämään 1500 kilometrin lenkin 2 päivässä, niin mulla ei ollut tarvetta vaihtaa tätä mihinkään toiseen Volkkariin tai mihinkään muuhunkaan autoon. Että jos tämä olisi hyytynyt jo 500 kilometrin jälkeen tai 400 tai 300 tai luojaparatkoon 200 kilometrin jälkeen tämä akku, niin kyllä mulla olisi ollut ihan erinäköinen tarve vaihtaa tämä sitten johonkin toiseen autoon. Että se olisi luultavasti nyt Peugeotin 208, siinä on nestejäähdytteinen akku, tai sitten Tesla Model 3 tai sitten niin ID3 niin Volkkarilta itseltään. Ne on semmoisia vaihtoehtoja, mitä tässä on niin kuin pyöritelty miin seuraajaksi. Kaikki huomattavasti kalliimpia kuin tämä. Eli sillä 15 500 euron hinnallaan, niin tämä on ollut aika lyömätön kampe. Ja jopa ilman sitä akun jäähdytystäkin, niin tämä taistelee meikäläisen perspektiivistä niin painoluokkaansa suurempien autojen kanssa. Toki tarpeita on monenlaisia ja monelle ei varmasti niin kuin riitä se, että ajetaan niin kuin Suomen halki 90 GPS-nopeutta, vaan pitäisi päästä ajaa sitä 100 ja ehkä vähän enemmänkin sitten paikoitellen. Mutta meikäläiselle tämä riittää ja nämä niin kuin rajoitukset huomioiden, niin tämä toimii oikein hyvin. Ja tälläkin hetkellä niin tuntuu lataavaa, eli nyt on 30 kilowattia, se sieltä imasee niin 23% akku ja yllättävän hyvin. Mä odotin, että sieltä olisi tullut rapid gatea vähän voimakkaammin. Jos ei olisi rapid gatea, niin se latausnopeus olisi nyt 37 kilowattia. Mutta se raja tulee siinä, että kuinka laajalta skaalalla tuota akkua pystyy käyttämään. Eli meikäläinen on tottunut käyttämään sitä asteikolla noin 10% niin 80% asti. Eli se on ollut semmoinen käyttökelpoinen, koska tunnissa se lataa sinne 80 pinnaa. Niin tällä hetkellä se tunnissa lataa tämä auto ei 80 pinnaa, vaan se on ehkä lähempänä 65 pinnaa tai 60 pinnaa. No ehkä se 65 voisi olla. Ja mitä enemmän niin lämpöpääomaa on käytetty, eli mitä kuumempi se akku on, niin sitä kapeammaksi se sektori muuttuu koko ajan. Ja lopulta pelataan sitten vaan sillä niin 0-45% tai joku tämän tyyppinen akkukapasiteetti. Ja se sitten vähän riippuu latausverkostosta, että miten hyvin sen kanssa voi tulla toimeen ja elää. Mutta kannattaa myös ottaa tietysti huomioon, että koko ajan se pahenee tämä ongelma, että tämä on tämmöinen niin jyrkkenevä derivaatti tällä kuvaajalla, niin tämä akun lämpeneminen, että kovasti suuntaa ylöspäin sille lämpötilalle. Sillä voi itsekin tehdä sillä asialle jotain, eli pystyy jäähdyttämään sitä autoa ajamalla vähän hitaammin, ja niinhän tuossa on nyt luki tehtyä, että ajelin 80 niin tuolta Jyväskylästä, ja matkaa oli, mitähän tässä oli 80 kilometriä, kun se lataaminen oli sen verran verkkasta, niin en enempää pistänyt siellä palokassa. Ja nyt sitten luultavasti vetelen samanlaisen jutun, eli 80 tästä pahdan sitten jonnekin ehkä Heinolaan ja tempasen sieltä sitten taas toisen puolen tunnin satsiin ja sen jälkeen sitten saattaa olla, että ollaankin aika lähellä kotia, että tarviiko vielä jostain vartin verran lisää juissia vai ei. Se jää nähtäväksi. Mutta kaiken kaikkiaan 1700 kilometriä tulee eri 2 päivän saldoksi suunnilleen ja se on tämmöiselle pikkukinnerille ihan hyvä suoritus. Ei viittaus pikkukinneri auton kokoon sinänsä, vaan tähän hintaluokkaan ja mihinkä tämä on tarkoitettu tämä vehjäs. Eli autohan nyt voi olla minkä kokoinen vaan ja käyttötarkoitus niin kuin sillä voi olla ihan mikä vaan. Pienestäkin autosta saa hyvän kulkijan,
mutta tätä ei ole tarkoitettu hyväksi kulkejaksi, mutta semmoinen tästä on kuitenkin tullut. Tietyin varauksin tietysti, että ei kaikki tykkää, mutta jos ne ymmärtää ja niiden kanssa pystyy elämään, niin tämä kulkee aika hyvin. Ja oli tuossa toissapäivänä vielä 300 kilometriä niin kuin moottoritiepainotteista ajoa siihen pohjalle, että siinä mielessä niin vaikuttaa oikein hyvältä kulkijalta kesäaikaan. Talvella sitten vastaavasti niin kun ei ole akussa jäähdytystä, niin ei ole lämmitystäkään, ja se johtaa sitten siihen, että ei ihan jaksa niin ladata. Ja se voi niin kuin turhauttaakin jo, että se hidas lataus tapahtuu niin nopeasti, koska talvella sitä sähköä kuluukin sitten ihan eri tavalla. Nyt kesällä on mennyt tosi vähän, eli semmoista 213 kilowattituntia. Satasella on mennyt, ja tuossa kun äsken ajelin säästelle, niin meni jotain siinä alle 11, niin tuolta Jyväskylästäkin. Ihan alle 10 ei mene näillä maantienopeuksilla, mutta melkein. Toinen juttu, mitä ei aina huomata, niin nämä Kempoverin laturit, niin ne näyttää täällä sivussa akuvarauksen. Eli tästä näkee niin jo nokkelampi, että se on melkein täynnä. Mutta sinisiä pampuloita tulee sitten sitä mukaan lisää, kun akku täyttyy. Eli hyvä Kempoveri. Muuta tekee. Kuka on mulla? Ei hiton takia ihmiset pysyä. Ei kaikki edes tankkaa. Mikä niitä vaivaa?